Tiedyppi. Niin kaunis oli silloin elokuu, kun taivahalla nauroi suuri suu. Kalle kun lähti riiustamaan, parhaita pukilleen hän vaan. Tiedyppi. Tunsi Kalle hyvin ennestään jo tien, sen laidassa on Maijan aita pieni. Kalle kun oven kolkutti sen, salpa jo nousi loksahtain. Mut onkohan se nyt liikkan varma, että se Kalle sai sen salaman ylös? No niin, että se nuotis ainakin seisopua nyt, ottaa sillä lailla vaan. Varma on aina varma! Juu, mutta velje, tarinahan jatkuu vielä, kuunnelkaa. Sai Kalle vuoten laidan tuolikseen, ja sormuksen hän antoi Maijalleen. Siitä mä vaikka veikkaakin lyön, siinä se Kalle istui sen yön. Kun Kalle papineessa Maijan sai, niin vastauksen arvannette kai. Pappi kun kysyi tahdotko sä, Kalle se sanoi empimättä. Tietysti.